kuningas! Lasimies, mitä sinä taas teet täällä? Tulin estämään sinun pahat tekosi. Se olisi muuten oikein hyvä idea. Jos minun taikaatullani ei olisi niitä voimia, mitä sillä on. Sinä et voi voittaa minua. Ei, sinä varastit minun voimieni juuren. Miksi? Siksi, jotta voin pysäyttää sinut tällä maagisella hatulla, joka ei loppujen lopuksi ole niin maaginen. On aika tehdä tästä asiasta loppu. Ei! Minun taikakuppini! Mitä menit tekemään sille ja sen kauneudelle? Kaikki on poissa. Minä tuhosin sen ja tämän hulluuden.